No niin, päivää taas. Niin kuin näette, Suomi-kartta. Nyt ei ole mikään Finlandi, vaan suomeksi, eli Suomi. Näköjään niin kartta on päivitetty vuonna 2016. Tässä on vain niin mappeja, tai sijaintia vähän yli 250, mutta mun niin haardi. Tämä ei ole mikään keokeissasi oma, niin mitä yleensä on pelattu. Tämä on niinku tämmöisen normaali pelaajan tekemä, niin katsotte, mikä, mikä tämä sitten on. Tälläkin on, ja on tullut täysiä pisteitä monelle, niin et mä välttämättä vaikee suomalaiselle. Se voi vähän hämätä tuon vaikeusta, se on ulkomaalainen tekee sillä olla vaikea. Katsotaan. No, aletaan tähän ihan tämä ihan perussäännöt. Kaikkea saa tehdä, ei ole aikaa. Jaa. Älä sano, e e hiekkatie, jo joo. Nyt on muuten heti paha kohta aina tämmönen hiekkatie. Se on aika vaikee. Täällä on jonkun ihan niinku pihaa. tunne ei voi mennä. Niin tässä on auto vaan kääntymässä, Google-auto. Lähetäänpä se toiseen suuntaan. Täällä voi olla niinku ihan kohta joku iso tiekki. Miten mä nyt? Teikö mä tulin tuolta? Okei. Okay. Mä pitää nyt varmistaa ihan varmuuden vuoksi, tänne valita jonnekin muualle. Tässä on pukatattua. pukata tuo. Meillä tälleen natiisti. Ja varmasti tulla joo. Kyllä me tultiin siihen. Tienimi on. Nyt on niin heti saatettava selville. Meltoisten toisten tiestä on myös ruotsin kieltä, niin. Tuonne länteen päin taas. Etelä-Suomeen ja sitten Länsi-Suomeen koska monesti muualla ei ruotsinkielistä käännöstä sitten oo. Annakkaan hirveesti. Isoimmissa kaupungissa voi olla joissakin kyllä. Tämä voi olla jossain niinko... Tässä tuli ekana mieleen joku... Mikä nyt tulisi mieleen? Ei varmaan olla missä saaressa ainakaan. Joku Turku Naantali oisko? Siinä on joku. Nyt tässä on huono puoli, että niin näe mitään opasteita, sen suurempia. Mä käyn lävettäskin oikea paikka, me pitää silti, että se on vähän metää sitä, että missä me oltiin tarkemmin. Tuolla on joku tuommoinen iso haarjan kaava. Ainakin en näe tarkemmin, se oli kuitenkin vuosi 2015. On niinku valmis. ei saa selvää, niinku tällä on paikakunnan nimi esiin. Nyt näkyy. Turku, okei, okay, tiesin. Oh, aapo, Aapo. Eli ollaan Turus. Mutta niin, ei olla ihan sillä keskustalueella. Joo. Turku on, niin kuin tiedätte, iso kaupunki Suomessa. Ei ole helppo lähteä tämän vinkin perusteella löytämään. Tässä voidaan kuitenkin olla jossain reunoilla, jossa ollaan niin se mikä oli se Meltoisten katu vai mikä ei tiedä, se on aika vaikea löytää tuota kartasta pelkästään. Nyt on varmaan jollekin tuttua, se on kuitenkin jo pizza pikante on siinä hiuskeskusta, on joku, joku pieni ostari tai olla liikenneympyrä, hetkinen. Helmarin venen myynti, s Volvo Penta, oho. Mutta niinku iso haarla, se on niinku todennäköisesti joku kaupungin osa Turussa. Voiko olla? Joku kuitenkin paikka täällä Turussa on tuommoinen. Pohjolan nummi, Vasaramäki, Mäntymäki, Halinen. Täällä on tuo Halinen, mutta ei riitä. Ei riitä pojat se. Ruissalo, eikö tuolla se ruisrokkina tuolla Turun linna? Piispa risti, no niin. En ole ihan äkkiseltä löydy tästä heti. Tai se tässä keskustalueella ei ollutkaan. Tämä voi olla mitenkään. Se voi olla, vaikka, voi olla vaikka tuolla helposti. Me emme tässä eteenpäin oikeasti. Luulen saa jotain niin kuin, pisteitä sen paikan lisäksi. Kuitenkin se on hyvä merkki K-Marketti. Ja se tekee pappilo. Ja sitten tuo Harla homma oli myös hyvä vihje. Sillekin voisi melkein löytyä kartasta jo. Oho, täällä rakennetta on katoosta selvästi. Se on varmaan nykyään jo valmis ollut monta vuotta. Täällä on tämmöinen kuin maantie, nyt tullaan taajamaan, okei. Okay. Mutta onko se se itse Turun alue siinä sitä Hei. Papin saari. Papin saari. Mä joskus tuon kuullut jostain. Te on kaista. Kaistarniemi. Onpa outo. Tuo no Papin saari, niin. Voisi löytyäkin täältä aika niin kuin läheltä täältä jostain. Täältä päin. Se voi olla kuitenkin joku saari täällä. Täällä on ruotsinkieltä, niin se välttämättä tuolla ei oo. Täällä on rannikolle se huutas. ei näy missä harmi. Jos olisi vaikka tullut semmonen hakupalkki tulisi tähän. Se olisi vähän liian helppo. Voisi laittaa papin se löytä sen paikan. Mutta joo, se on varmaan liian helppo sitten. Eipä näy nyt papin harmi. Mä en tykkään, että isoja kaupunkeja tämän takia, sitä ei niin valita, kun on niin vaikea löytää joku vihjen perusteella. Taidekaappeli, eikä ole mitään. Luetaan kohta lyömään tuonne jonnekin, että sen, niin kuin, Ollaan muutenkin jo niin kaukana sitä lähtöpaikasta, niin se on vaikea sinne löytää takaisin. Täällä tulee isompia näitä liikennejuttuja. Tullaan selvästi, nyt tullaan selvästi Turkuun päin. Se on muutettu, hei, pussi pysäkki voi muuten kertoa myös. Siinä lukee, että mihin se on menossa aina. Me ei päästä tänään, mutta näkyy sinun numerot. Mä oon pari kertaa Turun pussissa ollut. K-marketti. Hei, tulee ku taas paikan nimi. Lauttaranta. Arola. Tätä saa lukkeen, saa selvää. No yh -kodit. Eli Lauttaranta. Ja nyt tämmöinen loppuksi mä jos ei löydy, niin antaa olla. Ei, ei vaan niinku oikeasti näy. Tämä tuskin, missä aukset täällä saaressa ei se on. Mä se muistan, se, jos on täällä... Jos näissä sivupaikoilla täällä on pakko olla. Tuolla jos täälläkin. Te joo, ruvetaan veikkaamaan. Ei nyt täällä niinku... Yhtäkään mitään ole tuonne kartasta löytänyt. Nyt vesinkin tänne. Vaikka mä tein niin vaikka loogisesti olla katoossa, mutta silti. 6.2. Oltiin täällä kuitenkin täällä saaressa sitten. Mulla Asmari vene paikka. Joo. Meiltä toisten tiesi, että oli sitä heittiin viisin tuonne suuntaa. Okei, ei se paljon heittänyt. Ja se meni vaan pari sataa yli pistää, kun tämä on suomikartta vaan, niin pieni heitto, niin antaa ison pisteen ero sitten. No niin, nyt on helppo varmaan, kun ollaan maantiellä. Luulisi. Ollaanko tiellä. <coughs> en tiedä, mutta tuli mieleen heti. Siellä on iso kyltti. Mitä lukee? Moottori. Sorvajärvi. Mikä tuo ylin tuossa on? Kuru. Ui hitto, mutta älä kerro mitään, mutta tie on kuusi vitoli. Entäs vaan toinen puoli? Tampere 2 Ollaanko jossain ysiittien kulmaa? Et mä et on, mutta joku voi olla se niinku semmoinen sivutie. Kuitenkin tuo Ylöjärvi 14 on paras viihje. Okei, katsotaanpä. Lempäällä. Ylöjärvi on siinä. Tie on 6-5 tässä näin. Niin tiekin löytyy. Mutta me ei olla tässä välissä, mä tiedän sen. Me ollaan täällä jossain. Semmoista tampere vä niin välinen ero ei ole kovin pitkä. Se on sarkanimi, jos se tiedät, tuolla on tuolla. Se voi olla jossain tuossa ihan niin kun, tuossa kohin, mutta en usko. No kuitenkin mennäänpä lähtöpaikkaan mennään vähän toisin suuntaan, katsotaan, jos joku, tässä on joku suora pätkä, iso, iso, pitkä suora, niin senkin pitäisi kartasta löytää, kyllä on tosi pitkä suora. Ja kompassi näyttää punainen alaspäin. Mä me vaan tätä tietä pitkin mennyt joskus. Voi olla, että mä, kun kuitenkin se joutuu samaan näköistä ysitillekin. Tein mä ysitti ei niin mä varmaan täällä on mennyt. Joo, että nyt niinku mitään vihjettä näy. Muuta kuin tuo pitkä suora. Esimerkiksi tässä on semmonen suora. Suora On on aika vino silti. Eikä me missä tuolla enää voi olla. Eikä nyt eroista jan täysin varma kyllä oo. Tuonne voi olla, kun E12. Ja summat on tosi lähelle, niin... Tässä olisi tätä suoren pätkiä. Järviä ei näy kyllä ympärillä, mutta ei ne välttämättä näy tähän tielle. Ei ollut mitään risteyksiä, niin se ei voi tuoka olla. Se on tässä varmaan tämä pätkä. Mä se on tuo. Se on kyllä aika kaukana, mutta hetkinen. Ylöjärvi 14. Mutta periaatteessa... Minä isken tuo. No kaksi kilometriä, okei. Okay. Olin oikeassa. Vähän kuitenkin oli alempana. No tässäkin oli suora, joo. Se oli hyvä veikkaus. Mennäpä kolmanteen ja tuli sitten hiekkatie kohta. Tämä on vaikee. Ellei sitten heti löydy isompaa tietä. Katsotaanpa pari. Mutta hyvin on alkanut tämä. Oho. Nonni, sehän sekoos. Miten sä näin tuolla menetään pelissä välillä? Onko vaan niin kuin liian nopea sitten? nyt ei voi olla tässä, että ei tule täysiä pisteitä. Tai niin sitä lähemmäksi viittä tonnia. Vaikuttaa pitkälle hiekka Täällä on tämmöinen pieni opaste. Ei perhana mommilla. No niin. Nyt heitetään hanskatiskiin. Kalliorvi Hämeenkoski. En tiedä missä olette. Hämeenkoski Hämeenlinna. Ei, onko se mahdollista? Onko mahdollista? Oisko? Oisko mahdollista? Onko niin tyhmästi tehty? Onko se joku Hämeenkoski? Koski? Ei nyt niinku kerro kyllä mitään. Maiseman puolesta voisi olla Kihamellinna, joo. Pätilätie. Tämä Elinäkin on sillä keskisuuri, keskisuuri kaupunki, niin... Tämä ei ole tällä keskustalla, mutta pitäisi tätä reunaa ja nyt lähteä ehtimään just tälle. Eikä ole mitään veikkausta, että onko se, että tietot, onko, onko, se täällä edes. Voihan nyt harmi. Lähettää eteenpäin. Tuli talvi täällä, kevät talvi. Haudinkosta päätellen kevät talvi. Tuossa joku muuten kyltti. Ah, se on tuo jyrkkä kurvi. Me siinä että nyt löytyy paikka. Tässäkin voisi vaikka puoli tuntia että mennä ja löytää se ison tie. Kunhan aikaa kautta että voisi aika lailla helppo. Tää on kyllä pitkää hiekkatietä täällä. Taloja on niinku, joo. Täytyyhän kuitenkaan joka niinku metrin välein on taloja. Joo, tämä ikinä tämä tie pääty, harmi. Tästä mä lähdin väärään suuntaan. Mutta tuohan Hämeenkoski-paikka joskus on kuullut varmasti kyllä moni muukin teistä on sen varmasti. Tein vaan oikeastaan osaa yhdistää nyt mihinkään joku kyltti pieni. Niin se on se mommila. Mutta tuo mommila on kyllä ihan ja tuosta osa miehellä kaikki no ihan niinku mulle hebreja kaikki. Hei, HÄMEENKOSKI! HÄMEENKOSKI! koski! Näettekö? Hämeenkoski. koski! Ai saatana, saatana, onko mommila jossain Vai mikä se oli? Mommila. Okei, nyt pitäisi löytää mommi, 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 missä on mommilaa mieholla, ei ihan. Ei se välttämättä tämä edes oo kyllä, mutta. Tämä on nyt meidän ainut vihje tällä hetkellä. Kartasta löytyy tuolla, kun suupasin tuohon. Kai näkyy tässä tuo paikka. Mä on tosi paljon tätä pikkupaikkaa just. Porvola löytyy Päijänne ja tavasti ja proper. Mul, mulkola, ei ihan. Teitä löytyy nää kaikki sieltä mommilaa paikkaa kyllä. Sehän menee koska koski kyltti, sulla ollut 14 ottaa semmoista, niin ei se kovin pitkä matka, niin se tästä kovin kaukana voi olla. Tällöin zoomattaa lähemmäksi, niin ei saada meille yhtään enempää, niin kuin, mutta paikan nimi. Pihattu. Aha. Mä oon summattuan kauemmaksi, niin ei löydy. Okei, tämä on mä nyt niinku vihje. Todennäköisesti tässä jossa on lähellä kyllä. Mutta mihin mä nyt isken tuo. Meillä keskustan, täällä on niinku ihan, yrityksiä ja kaikkea, se täällä voi olla. Ja punainen ei voi olla. On valkoinen pikkutie. Joo. Mennään nyt sillä, mitä meillä on saatavilla tiedolla. Mennään tänne alkupaikkaan. Käännyttään tänne suuntaan, mennään vielä pari askelta tänne, katsotaan jos... Mä on niin oikeesti aika veikattava, mä oon kolmas kohta vasta, on oon mennyt yli varttiaikaa. Tämmöstä ihan mukavaa seutua. Ei täällä ois niinku todellakaan varmaan huono asua. Sitten täällä jos autoni ja järvi, tässä, järvi lähelle, niin voisi tänne hyvin, hyvin muuttaa, ei ois mikään ongelma. Mä nyt tämmöisessä rauhassa ei viihty. Tällä joo pitkä matka myös, ei tuolla mitään täällä. Meillä on vielä tuon niin nyt taakse tuon. Okei, ei jatku mihinkään, vaan tie jatkuu ja... Onko tämä vielä asfaltti? Eikö tuo... Nyt suomattaan kauemmaksi. Sitten lähemmäksi. Mitä nyt tuon? Se voi olla, että se heittää joku 1200 pistettäkin. Aika vähän se heitti kyllä. Ja oltiin täällä tavastian kohdalla. Tienimi oli tuossa, joo, mutta. Mä vieläkään näe sitä. Mikä oli se mommala, mikä mä täällä vieläkään näe sitä, missä se on. Hei, tällä jossa tuolla. Oli niinku nuinkaan, mä niin kuin liian läheltä katsoin taas. Mutta hyvät pisteet, ei haitto. No niin, taas ollaan tiellä. Suomessa on paljon niin monesti just lennät tämmöiselle. Että ei voi mitään sen, autoja tulee vastaan. Tai auto. No, toinenkin auto. Nyt ollaan jo ihan niinku asfalttitilisiä niinku muuttuu kesken kaiken. Joo, tuolla legendaarista jo. Mutta tämäkin on meidän pieni tie tässä ei oo keskiviivaa. No kunto on ihan ok. Suora on paljon. Ollaanko jossain vähän sitten poisemmassa päin? Ja vähän se. No, voiko olla? Tämä tie kyllä vaikuttaa aika heikolle kyllä nyt. Tulisi nyt vaikka poroa vastaan. No siinähän on meillä poroa. Joku kylä keskellä tietä. Auto tulloo. Äijä keskellä tietä. mutta on tietenkin eri kaistalla, mutta silti. Miksi se tuossa niinku paikallaan? kahtoa. Onko se tosiaan auto nyt, että Google Auto kahtomaan tuohon innoissaan? Sillä se ei olekaan samassa asennossa Joo. Onko se kaatunut tuo? <lopitukseen> Oho, mikä lietanko juoppa? Mennään eteenpäin. Mutta on nähty kaksi autoa ja ihme, Tuolla ollaan muuten kyltti. Eiko? ei ole kyltti tuo? Mikä sillä on? Jaa, joku mikään lekkotaa tai tuommoinen matala rakennus. Nyt näyttää tosi huonolle? Nyt varmaan joudutaan aika heittämään niin ihan arvalla. Joku musta kyltti siinä. Pesä, pesämäe, moottori. Joku moottori. Olisi paljon edes Pieksämäki. mä tiedän missä se on. Pesämäki niin ei tiitä, mutta lisää kylttejä. Pesäämään moottoriusilualue, joo. No niin siinä on hyvin nää tehty tuo kyltti. Ei saa mitään selvää, on niin kulunut. Pa Paaston kylää, no niin. No niin. Ja siitä sitten. Tiedättekö missä on Paaston kylää? Me ehkä, kukaan teistä ei tiedä. Ehkä jos tuhat yksi tietää missä tai kaksi missä se on. Ja jos joku asuu täällä, niin se on tehdä niin kuin jackpottia. Nyt mennään niin kuin vaan eteenpäin, kun löytää joku kyltti. No siinä on joku. Mämminmaa, no niin, kiitos. Niin kuin semmoinen kyltti, mikä kertoo jonkun paikan nimen, mikä mä tunnistan. Niin mä saan jotain tästä pisteitä, että ne ihan niinku nollille. Ja nyt ne huomataan, että tämä lappia, on, mutta täällä on niinku... Kauha joki, kankaampaa karvia. Joo. Eikös Kauhokin oo täällä, joo. Kaukokin 4-4. Täällä on niinku liikenneympyrä. Liikenneympyrä 4-4 tie, äätsä 4-4. Tämä sama tie on sattaa. Ui, perhanaa. Tää on vaan 690 ja 01. Mä oonkin aika kauhean, kun ei mä kerro paljon sen matkan, mutta ei se välttämättä kovin pitkä matka ottaa sitä. Seitsemän tonnia. Meneekö niinku ylöspäin niinku? Taittaa olla. Viimeksi mä katsoin meni ihan seka. Täällä on muuten tie. Nyt niinku tullaan. Tähän tullaan nyt. Katsotaanko sillä tepoili. Katsotaan päällä päällä. Oh, se on niinku ST1. Mut se ei välttämättä nyt niinku on muuttua. On tämä honka huvi. Okei, okay, tämä on sama paikka. Me tullaan, meillä on tässä. Me lähettiin tosi kaukaa täältä. No pitäisi tietää, mikä se tie, mistä me lähettiin. Ne eikö takaisin mehtään? Niin perhanaa. Mikä on tuo tie, mistä me lähdetään? on nyt kahto aikaisemmin, mä kahto oikeasti sen tie. Ehkä mä kysyn sitä ukolta, mikä se oli pyörän kanssa, mikä tämä tie on. Tai niinku nimeltään. Ja kun niin ollaan tosi lähellä. Eikö käännyttiinkö me mistään muuten? Eihän me käännytty mistään. Täällä on pää. Mä oon tämän tie, jossa tässä välissä. Mä en kyllä oikeasti muistaa kääntyneen mistä Tästäkään mä en käänty. Mä, niin kuin, mä olen tässä välissä, välissä tässä olla jossain. Hyvän puolen väliin. Noin, kuusi ja puoli. Oli se tällä vähän kauempana, mutta hyvä, tosi hyvä. Se löytyi. Viimeinen kohde ollaan muu romupaikan pihalla. Onneksi tämä pääsee pois. Tämä vaikuttaa helpolle. Täällä on kuitenkin aika paljon iso tie selvästi. Mikä oli tien numero? Onko se tuolla tuo punainen? Tie numero 16. Ei on kerro niin numeron perusteella yhtään mitään. Mutta kun niinku rekka takaa kiertää, niin voi tietää kyllä helposti nelimarkka. Joo, ei kerro mitään. Tässä on joku... Onko tuo sama? En tiedä, mutta... Joku kyltti löytyy, niin se on helppo tämä paikka kyllä paikantaa. Viimeinen kohta, niin... Ei oo vaikea. Tulivuorikeskus, joo. Musta kyltti meni, täällä on tämä, tämä on se kultainen kyltti, että sä pestämään täällä. No iso kyltti. Jyväskylä. Nyt pitäisi soittaa että Jyväskylä tie numero 16. Tuntuu, että ei vielä kerro välttämättä missä ollaan tarkalleen, mutta jotain suuntaa. Eli Jyväskylä tie 16. No 18, oho. nyt mä katson varmaan liian läheltä. Eikö vimpeli jossa täällä päin? Pietari. miten se näyttää Pietarsallekin täältä? Jos se täällä saatanan kaukana. Tuo ei kyllä kerro mitään mulle tuo kyltti vielä. Ähtäri. No se ei kertoo jotain. Se olisi täällä. Tuolla. Nyt pitäisi paljon se tie 16. Katsotaan, mä oikeasti väärin. Se oli 18. Älä ei kun muuta tätä kyllä ne oleva. Tuossa näkyy uudestaan. Kyllä se 16 ampajaat. Ja löytyy, niin kaikki on hyviä. Saa jo, jotain pistetä edes. Tää on mennä tuohon on kuitenkin Jyväskylä 155. Pitäisi nyt Alajärvi löytää täältä. Se on pieni paikka Alajärvi varmasti. Eli ollaan Vaasa ja Jyväskylän keskivaihella, jossa täällä. Se oli se ähtärikki tuolla jossain. Nyt tässä on oikeasti kunnon chanssi. Pimpeli 15. Pimpeli on täällä, jossa sen tulisin tietävä, niin missä se vaan täällä on. perhanaa. Pimpeli on tuolla. Ja siinä on 16, joo. Niin 16, Vaasa ja Jyväskylän puoliväli. Ollaan... Sä tällä lähellä, nyt ollaan. Olikopä tässä risteyksen kohdalla nyt? No, hyvin pitkin mahdollista ollaan tässä. Onko se tuo neste tässä? Joo, oh, nyt ollaan tässä. Mutta me tultiin jostain täältä. Mä olen takaisin, mistä tultiin. Tällä paikalla varmaan mitään nimeä, mikä tämä on. Ei välttämättä ole. Mutta Pekkola. Pekkola on tuolla. Ja se menee tuosta tuo risteys. Eikö ookin tuo risteys? Ja muuta pekkolaa menee. Täältä ei pääse. No tuolta pääsee kyllä. Perhanaa. Se on kaks se on tuota kieltä. Se on paljon pisommin. Se on pakko olla tämä risteys. Mutta... Mitä on se yksityisen niin kuin, talon pihalla? Täällä on tienumer... Tai niinku... Ei, ei ole sitä kadun nimeä täällä. Ei oo missä talon tuolla seinässä kestää. Tuolla ei varmaan voi olla tuolla seinässä. Tässä semmonen niinku tie ei kyllä... Tämä ei kyllä viittaa, tämä on oikeastaan samaa tie, kyllä ei näytä samalle. Tää tie haaratu ja jatkuu, se tämä sitten? Ne ei voi olla tuokkaa. Niin kun tiehän loppuu. Niin miten se nyt niinku... On vähän kyllä... Outo kohtaa. Voi se näyttää väriä, joo, vanhaa tietoa voi olla kyllä. Tässä otetaan tietä, se kaartaa tonne. Tämä mä veikkasin sä tietä, niin se... Tämäkin nyt lähtee sää kaartamaan kyllä. Mikä nyt tämä tie on? Taka-alankujaa. Okei. Okay. Varmistellaan, varmistellaan. Eikö nyt missään voi tuossa joku kyltti? Eikö? Minnekä se koulupolku? Koulupolku, koulupolku. Ei. Kyllä joku honkapaikka tuossa äsken myös. Ei välttämättä näy. Että niin. No miten että täällä ei kouluteta näy kartassa? No kuitenkin se ihan niinku... Täällä on koulupolku. Eikö siis, joo, tässä on koulupolku. No tämä, tässä ollaan. No niin. Katsotaanpa kartasta sitten. Ollaan tien päässä tavallaan. Pitäisi olla. Se tie päättyy minusta tähän. Kyllä, viisi tonnia, neljä metriä heitti. Ei ollut, tuli niinku hyvää löytä minusta tuo. Tämä oli semmoinen, niinku ei ollut liian vaikea eikä liian helppo. Se piti vähän ehtiä, mutta se löytyi kuitenkin tästä hyvin. Joo, loppupisteet 24 000. Kaikki paketoidettiin suurin piirtein. Enemmän aikaa käyttöön on soittanut kaikki suunnilleen metrin päähän. Mutta nyt vähän ehkä niitä harvittaa tämä tässä. Tämä mommola täällä, mikä oli... Se oli sille vähän haastavaa kohta kyllä. Mutta joo, kiitoksia. Oli pitkä video puoli tuntia. Palataan. Hei hei.